Moikka! Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla, varmaan arvaatte, niin esitellään mun ostokset, mitä mä ostin tällä kertaa kaupasta, kun mä ostin mulle viikon aineksia, mitä mä tarvitsen tulevalla viikolla. Miten usein mä käyn sit kaupoissa? Mä haluan käydä kaupassa mahdollisimman vähän tällä hetkellä, eli 1-2 kertaa viikossa. Ja se on ihan nyt täysin tämän koronan takia, jotta mä välttäisin mahdollisimman paljon turhia ihmiskontakteja ja ihmismassoja. Joten mä pyrin sen takia ostaa paljon kerralla juttuja, että mä pärjään sit koko viikon. Missä kaupassa mä käyn? Mä käyn pääasiassa Lidlissä, mutta mä käyn myös Prismassa ostamassa tiettyjä aineita, mitä mä en saa Lidlistä ja joihin mä olen tykästynyt heidän valikoimistaan. Ja koska nyt on tammikuu ja mä olen suorittamassa vegaanihaastetta, niin tää ostosten esittely tulee olemaan 100% vegaaninen, eli vegaanihaaste ystävällinen ostosten esittely. Aloitetaanpa sitten ihan täältä vaikka etureunasta. Elikkä mulla on täällä tätä Lidlin hummusta ja tää on ihan parasta ehdottomasti, koska se on alle 2 € paketti ja se on todella todella hyvää. Ja mä olen aika lailla hummuksen suurkuluttaja, joten toi on semmonen viikoittainen ostos, jonka mä ostan joka viikko. Sit mun teki mieli leipää, joten mä ostin tällä kertaa tällaista Real-leipää. Ja tää on tällainen urheilijoiden suosima leipä, joten siksi sitä. Sitten mulla on täällä mun salaatteja varten vihreitä oliiveja, joita mä haluan tulevalla viikolla laittaa mun salaatteihin. Sitten mulla on täällä herkkusieniä sekä jääsalaattia löytyy tästä. Sitten mulla on 2 tällaista biopapupakkausta, eli tässä on kikherneitä ja sitten tässä on tämmönen valkoisia ja kidneypapuja sekaisin oleva sekoitus. Nämä on tosi kivoja myös pistää salaattiin. Ja kikherneisiin mä tykkään sekoittaa sweet chili -kastiketta, jolloin niistä tulee vähän semmosia tulisempia, tai sit ihan suoraan chili-lastuja, jolloin ne on ihan tosi tulisia, mutta ylipäätään pavut on salaatissa tosi jees. Ja todella helppo proteiinin lähde. Sitten mulla on täällä banaania. Tässä ei ole ihan kaikki banaanit, mitä mä ostin, mutta tässä on 2 kappaletta. Pari paprikaa ja sitten pari tomaatit tai 3 tomaattia. Sitten mulla on tää Porlammin vegejuusto. On mun ihan ehdoton lemppari Prisman juustovalikoimasta. Ja siis jos sä haluat kokeilla vegaanista juustoa, niin kokeile ihmeessä tätä. Tätä on myös viipaloituna sekä raasteena, joten tästä löytyy ihan varmasti sulle sopiva vaihtoehto, mutta itse mä tykkään hinnan takia ostaa tätä pala-versiota. Sitten mulla on täällä tämmönen ihan classic tofu, eli mä tykkään käyttää tofua aika lailla kaikessa. Ja siis yksi mun lemppari-resepteistä on ehdottomasti tofu, joka marinoidaan inkivääritahnalla sekä soijakastikkeella. Ja tää on siihen oikein passelitapaus. Ja tääkin on myös Lidlistä sen takia, koska tää on todella paljon halvempaa Lidlissä kuin Prismassa. Sit mulla on täällä tämmönen Lidlin kaurakerma. Ja mä pidän noita kermoja aina varoiksi itselläni kaapissa, että jos tulee sellainen tilanne, että tarvitsen ehdottomasti kermaa, niin sit mulla on aina siellä edes 1 kerma. Tää oli vähän tämmönen heräteostos, mutta on tää Lidlin kaurajuoma, kaakao, ja tää oli tarjouksessa, joten siksi mä tartuin tähän. Ja sit mun on koko viikon tehnyt mieli ihan hulluna mysliä, joten mä ostin Prisman halvinta kotimaista mysliä. Ja tää on ihan perus hedelmämysli, eikä tässä ole mitään sen enempää ylimääräistä laitettu, joten tää on oikein kiva. Sitten vielä pakkasesta mä ostin itselleni tällaisen valtavan kruunusekoitus
vihannespussin ja tämä tosiaan valmistan uunissa ihan vaan maustan suolalla ja pippurilla ja jollain mahdollisesti muulla mausteella, mutta tää on helppo vihanneslisä mun aterioihin, koska mä pyrin syömään sen 0,5 kiloa päivässä vihanneksia, joka on suositus, joten tää on oikein kiva. Ja tässä on tosiaan 1 kilon verran tätä, mitä se riittää 2 päivälle. Siinä oli nämä ostokset, mitä mä ostin tänään itselleni tuolta kaupoilta. Seuraavaksi mä kerron teille sellaisia tuotteita, joita mä pidän mun kaapissa aina ja ikuisesti aamen. Eli niin kuin sellaisia tuotteita, jotka on hyvä pitää varastossa, joista on helppo tehdä ruokaa nopeasti ja mitkä myös säilyy kuivasäilytyksessä tosi hyvin. Joten muutetaan tämä pöytä uuteen uskoon. Eli tässä pöydällä on nytten sellaisia tuotteita, joita mä pidän mun kaapissa aina ja ikuisesti. Eli sellaisia tuotteita, joita ilman mä en esimerkiksi voi oikein elää. Ja nää on ollut jo pitkän aikaa, niin kuin ennen jo vegaanihaastetta, mulle sellaisia ehdottomia tärkeitä tuotteita, joita mun kotona täytyy aina löytyä, joten nyt tekin näette sitten, että mistä on kyse. Ensimmäisenä mulla on tässä tämmönen jälkiuunileipä, ja tää on ihan ehdottomasti sit paras, koska tää on kaikkein puhtainta tummaa leipää, eli tää on personal trainerin suosittelevaa tummaa leipää. Mä pidän yleensä tän pakkasessa. Tää ei vielä sinne toistaiseksi kerenny, mutta yleensä mä otan pakkasesta aina leivän ja sulatan sen ja syön. Joten suosittelen sitä, varsinkin jos teidän maha kärsii kovasti ruisleivän takia. Tässä on ihan etunenässä kurkkua, mikä on mun ihan ehdoton lemppari. Mä syön kurkkuu salaateissa leivän päällä yksinään, joten mulla täytyy aina olla kurkku kaapissa ja niin kun, sen takia hän on myös tässä esillä. Sitten ihan ehdottomasti täytyy olla sipuleita ja valkosipuleita paljon paikalla aina. Porkkanoita mulla on tälleen talvisin aina ehdottomasti kotona aina, koska no, juurekset kuuluu talveen ja mä tykkään popsia porkkanaa, kun mä oon kotosalla. Ja tehdään niille ehkä joku dippi tai jotain, niin ne on oikein jees-näkki. Salaatin päälle mä heitän aina kurpitsan siemeniä, semmoisen pienen ripauksen, jotta mä saan hyviä rasvoja itteeni. Ja samoin pähkinät kuuluu mun ruokavalioon erittäin vahvasti. Tähän rasvakategoriaan kuuluu myös oliiviöljy, jonka mä olen löytänyt parhaimman makuisen ja halvimman tapauksen Lidlistä, joten suosittelen käydä kattoa, että jos etsii edullista oliiviöljyä, niin tää on se ehdottomasti. Sitten mun kaapissa löytyy myös aina kookosmaitoa. Mä itse tykkään tästä Karan kookosmaidosta. Tää on edullinen ja oikein hyvä. Mun kaapissa on myös aina soijasuikaleita ja nää on tällä kertaa tällaisia vähän pienempiä soijasuikaleita ja mä tykkään, kun nää ei venähdä sellaisiksi näin pitkiksi tapauksiksi, niin nää on tosi kivoja siitä. Ja soijasuikaleiden lisäksi mulla on kaapissa aina soijarouhetta. Mä tykkään itse käyttää tätä tummaa soijarouhetta, koska mä en niin välitä siitä vaaleesta. Mulla on täällä myös kuskusia aina tarjolla. Mä käytän sitä yllättävän vähän kuitenkin, mutta mulla on sitä aina kaapissa. Sitten mun kaapissa löytyy aina pastaa. Tällä kertaa tää on tämmönen vanhan gluteenittoman pastan jämä. Yleensä mä käytän ihan tummaa pastaa. Ja sit on tietty ihan perus tumma riisi. Keitinvesiin ja miksei maustamiseenkin mä käytän merisuolaa karkeena. Koska no, mä olen keittiössä työssäni oppinut sen tavan, että karkea merisuola on paras tollasin keitin vesiin. Ja siksi mä oon nostanut sitä myös kotiin. Sitten mulla on aina jotain linssejä mun kaapissa. Tällä kertaa on vihreitä linssejä. Mulla oli eilen myös punaisia linssejä, mutta mä tein eilen punaisista linsseistä linssisoppaa, joten nyt on jäljellä enää nämä vihreät. Mutta nääkin on tosi kiva, kun keittää niin salaatin lisukkeena. Ja mä tykkään keittää nää silleen, että mä heitän sinne yhden kasvisliemikuution ja sitten ne lilluu kivasti siellä kypseksi.
Ja tosiaan kasvisliemikuitioita mulla on aina kotona, koska mä käytän niitä todella monessa eri asiassa. Sitten mulla on täällä paljon erilaisia papuja, eli äsken näitte, että mä ostin itselleni kidneypapuja ja papusekoitusta. Mulla on kaapissa jo aikaisemminkin ollut lisää kidneypapuja, ei kidney, lisää kikherneitä. Ja sitten mulla on myös mun ehdoton lemppari, eli pienet valkoiset paput tomaattiliemessä. Mä rakastuin näihin, kun mä olin muutama vuosi sitten Lontoossa. Ja mä söin siellä englantilaisen aamupalan, niin siellä oli punaisia papuja lämmitettynä pienessä purkissa, joka kuului siihen, niin mä jäin koukkuun ja siitä asti mä oon rakastunut noita ihan tosi paljon. Tässä on aika lailla mun tällaiset mulle jokapäiväiset tuotteet ja mitä mun kaapissa täytyy aina olla. Mä haluan toivottaa kaikille oikein paljon tsemppiä vegaanihaasteen loppuun. Ja toivottavasti mahdollisimman moni myös ottaa tästä sellaisen ryhtiliikkeen, mikäli olet edelleen sekasyöjä normaalisti, että söisit useammin kasvisruokaa, niin meidän maapallo kiittäisi siitä kyllä ihan todella paljon. Ja mä haluan kiittää sua, että sä oot kattonut tämän videon tänne loppuun asti. Kommentoi ihmeessä sun lemppari vegeruoka tonne kommenttikenttään ja mä vastailen sinne sitten teille. Ja tykkää ihmeessä videosta, jos pidit siitä, ja pistä kanava tilaukseen, jos haluat nähdä lisää multa tällaista ruokakontenttia. Koska mulla on tulossa tänne kanavalle ihan oma ruokasarja, joten kannattaa pistää kanava tilaukseen. Mutta sen pidemmittä puheitta, mä toivotan sulle oikein hyvää illan päivän jatkoa, ja me nähdään seuraava videon parissa. Moikka! The bubble.